No niin, laitetaanpas pojat tämä vaalikokous käyntiin. Avaan keskustelun tästä aiheesta. Mitä vittua, ei todellakaan tehdä näin perkele. Minusta tämä on kyllä hieno ajatus. Silloin kun minä olin fuksi ei kyllä tehty mitään näin typerästi, missä on perinteet. Lol, ei niitä perinteitä tarvi pitää yllä, jos ne on huonoja. Mitä helvettiä, kyllä meidän Irkkikannulla kaikki haluaa säilyttää tän perinteen. Nyt vittu turpa kiinni sen Irkin kanssa, se on kuollut jo aikapäivä sitten. Ei kyllä perkele ole, miksei fuksit osaa enää irkata. Irkki on ihan tyhmää, mene siitä muualle mouhoamaan. Meni kyllä usko teekkarikulttuuriin. Nyt vittu jätkät, kyllä me tähän joku ratkaisu varmasti saadaan. Ei me kyllä noitten mohojen takia saada. Kyllä tämä kilta on menossa helvettiin. Vaihdan vittu infolle. No niin, nyt kilta liittyy kuoleviin kiltoihin, on tämä saatana työmaa.